Hei ystävät, keitä me olemme, miksi me olemme täällä ja mikä on tavoitteemme? Me olemme tavallisia ihmisiä, sinä, minä, me kaikki. Olemme nähneet viime vuosina, kuinka ammattimaisesti meidän rahamme viedään taskuistamme. Vasta 3 kuukautta sitten öljyn hinnat nousivat yllättäen. Joku otti jälleen sinun, minun ja meidän rahamme huoltoasemilla ja ruokakaupoissa. Hallitukset eivät voi vastustaa tätä. Miksi? Karina, teidänkin maanne rahat makaavat siellä. Ne, jotka tietävät järjestelmän, ymmärtävät tämän erittäin hyvin. Mikä siis on ratkaisu? Ratkaisu on se, että sinä, minä ja me kaikki olemme yksittäisiä pisaroita. Meidän on yhdistyttävä ja muodostettava valtameri. Vain silloin voimme kääntää tämän järjestelmän päälaelleen. Vain silloin voimme sanoa seis valaille, jotka ravistelevat markkinoita kuin lakanaa. Karina, meistä tulee valtameri. Mutta miten tämä tapahtuu? Tässä vaiheessa sinun tarvitsee tietää vain tämä. Hallitset omaa lompakkoasi. Teet omat ostoksesi ja alat ansaita jatkuvasti, aivan kuten valaat. Toistaiseksi tämän verran riittää. Miksi? Syy on yksinkertainen. Me puhumme ratkaisuista. Jos kertoisimme kaiken heti, ratkaisu menettäisi voimansa. Muista tämä, emme pyydä sinulta rahaa. Ja emme ole yksi niistä, jotka levittävät valheellisia lupauksia. Meistä tulee yhteisö, joka vaikuttaa markkinoihin ja auttaa määrittämään niiden suunnan. Nyt on sinun vuorosi toimia. Tilaa kanava, kommentoi ja jaa tämä video ystävissäsi. Meidän on rakennettava tämä ketju yhdessä. Billion drops, one ocean. Pahis häviää, hyvä voittaa. Toimi nopeasti.